ohjelmassamme on Korani-luennan 33. jakso, joka käsittää 21. ensimmäisen suuran, eli profeettojen suuran. Paikalla johdantokeskustelussa ovat imami Anas Hasaria ja professori Jaakko Hämenanttila. Tälläkin kerralla annoksenamme on yksi kokonainen suura. Tässä heti alussa puhutaan runoilijasta hieman problemaattiseen sävyyn mitä haluaisitte tästä runoilijavertauksesta vertauksesta todeta näin aluksi? No tosiaan niin kuin profetti ja hänen vastustensa, jos Koraniin, Korania niin kuin histori historiallisesti luemme, niin hänen vastustensa syyttivät, niin kuin, että hän on jotain muuta kuin mitä hän väittää olevansa, että hän on joku kaahin, joka on tällainen, tällainen ennustaja tavallaan profeetta, mutta kuitenkin tämmöinen vähän enemmän, enemmän enteiden lukija. Tai sitten häntä on syytetty hulluksi, joka ei välttämättä tarkoita sitä, mitä, miten, me sen ymmärrämme, koska tuo arabian sana tarkoittaa onko niin jinnin inspiroimaa ja jinni on tietynlainen henkiolento. Eli toki siinä kun taustalla on se ajatus siitä, että hulluus on, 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 on sellaista riivatuksi tulemista ja, ja sit, siksi Muhammedia syytettiin. Ja sitten myöskin tosiaan runoilijaksi, että hän niin vain sepittelee kaiken näköistä, mutta siinäkin on epävarmaa, mitä tulee sanalla shaer, eli, eli runoille, mitä sillä tuohon aikaan tarkoitettiin, koska se, se oikeastaan etymologisesti alun perin tarkoittaa tietäjää. Eli, eli runoilija oli silloin samalla tuollainen tietty maaginen aspektinsa, että sillä ei tarkoita, niin kuin nykyään puhutaan runoilijasta, ja sillä ei tarkoiteta, tarkoiteta, mitään nyky, nykysuomalaisen nyky runoilijan kaltaista välttämättä, vaan voi ehkä enemmän olla aj ajatuksena se, että hän on tällainen tällainen tietäjä, joka, joka tällaisia ekstaattisia tekstejä niin kuin lausuu, ja, lausuu ja sepittää. Mutta se, miten koranista jyrkästi vastaa näihin kaikkiin, on se, että tämä, tämä kirja, kun ei se ole niin Mohammedin puhetta islamista kannalta, että se ei ole hänen runouttaan, se ei ole hänen ennustuksiaan tai jotain muuta vastaavia, vaan se on nimenomaan Jumalan sana, että Mohammedilla on korostetusta islamissa vain tällainen välittäjä rooli, mikä näkyy siinä, että hänen inhimillisyyttään, ihmisyyttään korostetaan vahvasti, kuten Tässäkin, tässäkin jakeessa ei ja sitä, että hän ole mikään taivaallinen olento, vaan hän on tietyllä tavalla yksi ihan tavallinen ihminen, vähän eikä, parempi islamisen käsityksen mukaan kuin useimmat tavalliset ihmiset, mutta kuitenkin pohjimmiltaan hän jakaa sen tavallisuuden ihmisten kanssa. Mikä tietysti sitten kääntyy, aivan niin kuin ehkä, ehkä Jeesuksen haamu kristinuskossa kääntyy siihen, että kun Jeesus on elänyt ihmisenä, hän on tietyllä tavalla sitten myöskin semmoinen esikuvainen, kun profetta Muhammedikin on vain ihminen eikä mikään taivaallinen enkeli, niin Nykymustaminen olisi aika vaikea jäljitellä taivaallisia enkeleitä, se ei oikein kuin jäljittelyn kohteeksi. Joo, valitettavasti me emme ole täydellisiä, niin tämä on tärkeä muistaa. Niin, niin äh, tässä, tässä myös heidän, heidän kysymyksessään, että kun he väittävät häntä runoilijaksi, niin sitten, äh, että, että tämä ei riitä. vaan tuo meille äh, joku ihmeen. Todisteeksi, että olet profeetta, niin sitä he pyytävät. Niin Jumala muistuttaa, että olemme lähettäneet teille kirjan, jossa on teidän maininta. Niin, niin tämä on, ja mi, mitä kautta voitte sitten oppia niin tämä on se ihme, on nimenomaan tämä kirja, joka on se lähtö, eli tämä Korani, niin jos vaan sen ymmärrätte. Ja sitten alkaa muistuttamaan sitten aikaisemmista profeetoista. Ja tämä, tämä profettuus on tärkeä aihe tässä, niin kun, kun, tässä ää, mekkalaiset tässä olivat kieltämässä profettuutta ylipäätään, niin sitten Jumala kertoo, että kaikki profeetat olivat miehiä, kaikki olivat ihmisiä, niin kaikki söivät ruokaa. Ja tässä kerrotaan vähän aikaisemmista profeetoista ja muistutetaan Heistä tässä, tässä suurassa, niin että, että se mitä te puhutte omasta profeetastanne on puhuttu aikaisemmin, niin se mitä hän tuo teille uskosta yhteen Jumalaan on tuotu aikaisemmin. Kaikki profeetat tuovat saman sanoman, että uskokaa ainoaan Jumalaan, joka voi kaikki, kaikki te ja maailman, maailmankaikkeus. Niin, tämä, tämä on edelleen vastaus tähän kohtaan uskon kappaleista islamissa, eli, eli, usko Toinen uskon kappale tavallaan tulee siinä, siinä sitten, sitten, myöhemmin näkyviin tuossa 26, jossa, jossa sanotaan, että jotkut nimettömät he, Koranian usein ei määrittele, että ketkä ovat ne, jotka puhuvat, käytetään vaan Arabissa monikulista, monikulista muotoa. Tiedetään, että, että jotkut näistä, käytön siis profeetan vastustajista, niin vakuuttavat, että armoinen on valinnut itselleen lapsen. Ja tämä sitten kiistetään tässä Koranissa hyvin jyrkästi. Ja Koranissa on paljon, paljon juuri tällaista polemiikkia niitä vasta, jotka katsovat, että Jumalalla olisi lapsia. on no, joko, joko tällaisia monijumalaisia, jotka, jotka niin, eh, ovat katsoneet, että Jumalalla on tyttäriä, jotka ovat näitä, näitä jumalattaria, tai sitten kristillistä kristittyjä, jotka, puolestaan kiistetään sitten se, että Jeesus olisi, olisi Jumalan poika. Ja tietysti nyky kielenkäytössä, kun nykyään meillä ei ole enää niitä, niitä pakana jumalattelin uskojia, niin paljon keskeisemmäksi on muodostunut tämä, että nämä kohdataan tulkitaan ikään kuin kristillisiä tai kristittyjä vastaan, vastaan olevaksi polemiikiksi, jossa kiistetään jyrkästi se, Jumalan, se, että Jumalalla olisi lapsi. Inte, att lapsisana on, on indefinitiivissä, eli, eli, se, on, se sopii kaikkiin, jotka sen sanovat, ne jotka sanovat mikä tahansa lapsi, niin on, on niitä, jotka väittivät, että ihmiset ovat lapsia, että nämä patsaat ovat hänen lapsia, että nämä, tai tytäriä tai muuta. Eli tämä kattaa kaikki, sekä, sekä mikä kristinuskossa sanotaan, tai, tai osassa kristinuskossa ei kaikki, mutta. ja mitä, mitä sitten noin muut pakanallisetkin ovat sanoneet. Ää, niin sen takia että tässä monikossa ei vaan, ää, ei päädyn, eli, eli jaloja palvelijoita. Eli, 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 sen, se sopii sen kanssa, että se puhutaan monikossa. Ää, eli tämä, sana ei ole vain yks, yksittäisestä tapauksesta, vaan monista. Ää, ja että Jumala on ylistetty, että tämä, eli tämän, kaiken yli, tämän puheen yli. Ää, niin ei, ei se sovi hänelle. Ja siinä siinä onhan esimerkki, että jos olisi muita jumalia samanaikaisesti kuin Jumala, niin tämä maailmankaikkeus, eli taivaat ja maat, olisivat sekä sorrossa. Ja jos jos joku katsoo, katsoo krikkalaista mytikää, niin, niin sitten ymmärretään tämä Jumalten sotia niin sanotusti. Koska Jumala on kaikki voipa, hän on ylpeä, ei voi, ei voi siedä, että olisi toinen, joka on samanlainen, niin muuten olisivat sotineet ja kaikki olisi sekasorossa. Ja tämä on se logiikan käyttö tässä, tähän liittyen. Sitten myöhemmin tässä suuressa nousi esille David ja Salomo, jotka on aika vähäisen yleensä Koranissa esillä, mutta ne ovat toki myöskin profeettoja, ja mainitaan muutamia kertoja. Tämä on ehkä se tärkein kohta, missä heistä puhutaan. Ja sitten ihan siinä suuren lopulla tullaan sitten tähän Gogiin ja Magogiin, josta. Meillä on jo aikaisemmin ollut puhetta ikään kuin, ikään kuin sen kaksi, kaksi, sarvisen yhteydessä, mutta nyt tulee sitten se Gogin ja Magogin se ikään kuin tärkeämpi rooli esille, eli että he liittyvät nimenomaan, nimenomaan niin kuin viimeisten aikojen tapahtumiin, että, että sen hetken tulemisella, se viimeisen hetken tulemisella sillä on enteensä asioita, joita tapahtuu. Niitä mainitaan jonkin verran Koranissa, Koranin ulkopuolella myöhemmin, että niitä enteitä on tarkemmin määritelty, että aurinko aurinko nousee esimerkiksi lännestä. Lännestä on sellainen merkki, että, että maailman loppu on lähellä. Ja Gogin ja Maagogin Gogin ilmas, sitten sieltä sen kaksisarvisen pystyttyä muurin takaa. He vihdoin pystyvät murtamaan se muuri muuria tulemaan tänne muiden ihmisten asuttamalle alueelle. Se on sellainen merkki, että nyt viimeinen hetki on tulossa. Ja ei sitä kerrotaan sitten paljon, paljon islamissa eskatologiassa, joka on sitten kehittynyt Koranin jälkeen. Että Korani ei, sitä kerro niin yksityiskohtaisesti, mutta myöhempi perinne kyllä kertoo, kertoo, hyvinkin paljon, kuinka heidän laumansa tulevat aina Jerusalemiin asti ja tuhoavat kaiken, kaiken, mennessä. Ja kerrotaan myöskin, että ne jopa juovat järvet tyhjiksi. Niitä on niin paljon että se, ikään kuin se, se raakalaisarmi, joka tulee, niin se on niin jättiläismäinen. että siellä, siellä, siellä ne juovat kokonaisia järviä tyhjäksi, että lähinnä nyky, nykykulttuurissa tulee mieleen juuri örkkilauma, joka sieltä tulee. se on ehkä semmoinen, miten kuulija voi niin hahmottaa nämä Gogin ja Maagogin, se on sen samanlainen vellova lauma, joka tulee jättiläismäistä luvustoina sieltä. Haluaisin palata hieman taaksepäin jakeessa 48, jossa todetaan Jaakon suomennoksena seuraavasti. Mosekselle ja Aaronille me annoimme ratkaisun. Tämä käyttämäsi termi ratkaisu Esiintyy Koranissa muuallakin. Tässä käsittääkseni olet selitysteoksesi mukaan tarkoittanut Tooraa, mutta varmaankin samalla termillä muualla Koranissa ei tarkoitettu Tooraa, vaan jotakin muuta. Koran ja no. itseään kenties. No, joo, siis termi al-furqan, joka, joka on tuo arviaksi, niin se on, se on tälläkin sitä, niin kuin selkeästi Koran itse määrittelee, mikä se on. Se tuntuu niin kuin asettuvan tällaisen pyhän kirjan kirjan niin, kuin, niin kuin Ja tietysti nyt kun puhutaan Mooseksesta ja Aaronista, niin silloin, silloin se on oli siis se, mikä heille on, heille on annettu. Ja tietysti se, mikä, mikä on annettu, niin se on ensisijaisesti, ensisijaisesti juuri, juuri sitten Tooraan. Eli tässä se voidaan tulkita Tooraa tarkoittavaksi. Mutta al on laimikin käytetty. Niin Forkaan on se, mikä erottaa, erottaja, no. joka erottaa oikeasta, oikea väärästä. Ja nimenomaan tässä, tässä Toora... Ää, toora on, on, annettu Moseksille ja Aaronille ää, erottajana siitä, mikä on oikein ja mikä on väärä. Eli, ja sen lisäksi se, se, on valaiseva ja se on Jumalan maininta. Eli, eli nämä, nämä kaikki kolme tarkoittaa, tarkoittavat nimenomaan tuolla. Eli se on, se on erottaa, mikä on oikein mikä on väärä. Sisältää laki toisin sanoen. Sisältää valoa johdattaa Jumalan luokse ja sisältää Jumalan maininta, ylistystä ja niin edelleen. Eli nimenomaan tässä tarkoittaa nimenomaan tuoda. Toisessa kohdassa meillä myöhemmin tulee, tulee Al-Furqanin suura, joka puhuu nimenomaan tästä Koranista, niin myös oikean ja väärän välillä erottajana. Mm. Ja sen takia siinä seuraavassa... Pari, pari jaetta sen jälkeen, ja tämä on maininta teille, niin, eli tämä Korani. Eli Tuora oli ma, ä, tota, omalla tavallaan erottanut, että tämäkin on maininta, joka on myös ä, siunattu, siunattu teille, mikä on lähetetty teille. Eli molemmat toimivat oppaana oikean ja väärän erottamiseen. Kyllä. Lopuksi haluaisin palata aivan alkuun, eli tähän runoilija-aiheeseen itseäni mietityttää Platonin filosofiassa esiintyvä hieman halventava ja kriittinen runoilijakäsitys. Voiko näillä asioilla olla mitään yhteyttä keskenään? No ei niillä valitettavasti voi olla, eli, eli luonnollisesti niin myöhemmin arabikulttuuri tunsi hyvinkin Platonin ajattelun vielä paremmin Aristoteleen, lähes kaikki Aristoteleen teokset käännettiin arabiaksi siinä 700-luvun eteenpäin. Eli kyllä se sellainen Koranin lukija, joka on lukenut lukenut sitten 800-900-luvulla luvulla, luvulla Korani, ja on saattanut hyvinkin pohtia samankaltaisia asioita, että voisiko tässä olla mitään tekemistä Platonin kanssa. Mutta Koranin tekstissä tämmöinen on poissuluttua. Platon on niin kuin, siis sanotaan näin, että, että Arabian Niemimalla varmasti paljon kulkutarinoita kaksisarvisesta ja Jeesuksesta ja ehkä, ehkä luolan miehistä ja tällaista kaikenlaista läiden niin kuin kansankeskuudessa kansan keskuudessa liikkunutta tarinaperinnettä, mutta, mutta platonilaisia oppineita tekstejä, niin niistä ei varmastikaan mikä se medinsä oltu kuultukaan siinä 600-luvun alkupuolella. Kiitoksia. Jäämme kuuntelemaan luentaa. 21. Profeettojen suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Tilinti on hetki on tullut lähelle, mutta ihmiset eivät piittaa, vaan kääntyvät pois – ja kun heille tulee uusi varoitus heidän herraltaan, he kuuntelevat sitä leikillään, eivätkä sydämessään siitä välitä. Väärintekijät puhelivat keskenään. Eikö tämä ole vain samanlainen ihminen kuin mekin? Pitäisikö meidän uskoa taikuuteen, vaikka näemme selvästi? Sano. Herrani tietää, mitä taivaassa ja maassa puhutaan. Hän on kuuleva, tietävä. He sanovat vain. Nämä ovat sekavia unia, itse hän on sen sepittänyt. Hän on runoilija. on meille samanlaisen merkin kuin mikä aiemmille kansoille on lähetetty. Yksikään kaupunki, jonka me tuhosimme, ei uskonut merkeistä huolimatta ennen heitä. Hekö sitten uskoisivat? Ennen sinuakin olemme lähettäneet vain tavallisia miehiä, joille olemme antaneet ilmoituksen. te tiedä, kysykää niiltä, jotka ovat saaneet varoituksen. Emme me ole tehneet profeetoista sellaisia, ettei heidän tarvitsisi syödä ruokaa, eivätkä he ole kuolemattomia. Sitten me toteutimme lupauksemme ja pelastimme heidät ja ne, jotka tahdoimme, mutta tuhosimme syntiset. Me olemme lähettäneet teille kirjan, jossa on teille varoitus. Ettekö te ymmärrä? Kuinka monia väärintekijöiden kaupunkeja olemmekaan murskanneet ja nostaneet tilalle uuden kansan, kun niiden asukkaat tunsivat meidän voimamme, he halusivat juosta tiehensä. Älkää juosko, vaan palatkaa synteihinne ja koteihinne. Ehkäpä teiltä halutaan kysyä jotakin. He sanoivat, voi meitä, me teimme väärin. Näin he huusivat siihen asti, kunnes teimme heistä kuolleita korsia. Emme me ole leikillämme luoneet taivasta ja maata ja kaikkea, mitä niiden välissä on. Jos olisimme halunneet vain huvitella, olisimme tehneet sitä itseksemme, jos niin olisimme halunneet tehdä. Ei. Me lyömme valheen totuudella ja tuhoamme valheen niin, että se katoaa. Voi teitä, mitä te väitätte. Hänelle kuuluu kaikki, mikä on taivaassa ja maassa. Ne, jotka ovat hänen luonaan, eivät ole liian ylpeitä palvoakseen häntä väsymättä. Öin ja päivin he ylistävät häntä uupumatta. Ovatko ihmiset ottaneet itselleen jumalia, jotka voisivat herättää kuolleet henkiin maan mullasta? Jos olisi muita jumalia kuin Jumala, taivas ja maa turmeltuisivat. Jumala, valtaistuimen herra, on sen yläpuolella, mitä he puhuvat. Häntä ei vaadita tilille teoistaan, mutta heidät vaaditaan. Ovatko he ottaneet hänen lisäkseen muita jumalia? Sano, tuokaa todisteenne. Näin muistutetaan niitä, jotka elävät minun aikanani, ja näin on muistutettu myös niitä, jotka ovat eläneet ennen minua. Mutta useimmat heistä eivät tiedä totuutta vaan kääntyvät pois. Jokaiselle lähettilälle, jonka olemme lähettäneet ennen sinua, olemme antaneet ilmoituksen, ettei ole muuta Jumalaa kuin minä. Palvokaa siis minua. He sanovat, armollinen on valinnut itselleen lapsen. Ylistetty olkoon hän. Ei, ne ovat kunnioitettuja palvelijoita, jotka eivät kiirehdi sanomaan mitään, vaan tekevät hänen käskynsä mukaan. Hän tietää, mitä oli ennen heitä ja mitä on heidän jälkeensä, ja he voivat puhua vain sellaisten puolesta, joihin hän on mieltynyt. Hekin pelkäävät häntä. Sille heistä, joka sanoo, minä olen Jumala hänen sijastaan, me valmistamme palkaksi helvetin. Näin me palkitsemme väärintekijät. Eivätkö uskottomat tiedä, että taivas ja maa olivat yhtä massaa, jonka me erotimme ja toimme vedestä esiin kaiken elollisen? Eivätkö he usko? Me asetimme maahan vuoria, ettei se huojuisi heidän allaan, ja teimme niihin solia kulkuteiksi, jotta he osaisivat kulkea oikein. Taivaan me teimme varjelluksi katoksi, mutta tästä kaikesta huolimatta he kääntyvät pois merkeistämme. Hän on luonut yön ja päivän, auringon ja kuun. Kaikki kiertävät rataansa taivaan kannella. Emme ole ennen sinuakaan suoneet kenellekään kuolemattomuutta. Jos sinä kuolet, hekö sitten ovat ikuisia? Jokainen sielu saa maistaa kuolemaa. Me koettelemme teitä hyvällä ja pahalla, ja sitten teidät tuodaan takaisin luoksemme. Kun uskottomat näkevät sinut, he vain pilkkaavat. Tämäkö se puhuu meidän jumalistamme? He eivät usko armollisen varoitusta. Hätäiseksi on ihminen luotu, mutta kyllä minä näytän teille merkkini. Älkää kiirehtikö minua. He sanovat. Milloin tämä uhkaus käy toteen, jos puhutte totta? Jospa uskottomat tietäisivät, miltä heistä tuntuu, kun he eivät voi torjua tulta kasvoiltaan, eivätkä selästään, eikä heitä auteta. Rangaistus kohtaa heidät äkkiseltään ja yllättää heidät, eivätkä he kykene sitä torjumaan, eikä heille suora lykkäystä. Lähettiläitä on pilkattu ennen sinuakin, mutta se, mitä uskottomat pilkkasivat, sai heidät valtaansa. Sano, kuka teitä suojelisi armolliselta yöllä ja päivällä? Mutta kaikesta huolimatta he vain kääntyvät pois herransa varoituksesta. Vai onko heillä jumalia, jotka suojelisivat heitä meiltä? Eiväthän heidän epäjumalansa pysty auttamaan edes itseään, eivätkä ole meidän tovereitamme. Me olemme vain antaneet heidän ja heidän isiensä nauttia jonkin aikaa, kunnes elämä on käynyt heille pitkäksi. Eivätkö he tiedä, että me tulemme kaventamaan maata sen reunoilta? Hekö sitten voittaisivat? Sano, minä varoitan teitä saamallani ilmestyksellä. Mutta eivät kuurot kuule huutoa, kun heitä varoitetaan. Jos herrasi rangaistuksen häiväkään kohtaa heitä, he sanovat, voi meitä, me teimme väärin. Me laitamme oikeudenmukaiset punnukset ylösnousemuksen päivää varten, eikä ketään kohdella silloin hiukkaakaan väärin. Vaikka teko olisi vain sinapin siemenen kokoinen, me tuomme sen esille. Me kyllä osaamme tehdä tilin. Moosekselle ja Aaronille me annoimme ratkaisun, Valon ja muistutuksen hurskaille, jotka pelkäävät Herraansa salassa ja vavahtavat ajatellessaan viimeistä hetkeä. Tämä on siunattu varoitus, jonka olemme lähettäneet. Hylkäättekö te sen? Aiemmin me annoimme Abrahamille oikeamielisyyttä, sillä me tunsimme hänet. Hän sanoi isälleen ja kansalleen. Mitä nämä patsaat ovat, joita te palvotte? He vastasivat. Olemme nähneet isiemmekin niitä palvovan. Hän sanoi: Silloin te ja isänne olette selvästi kulkeneet harhaan. He sanoivat: Sinäkö tuot meille totuuden vai lasketko vain leikkiä? Abraham vastasi: En laske leikkiä. Herranne on taivaan ja maan herra, joka on ne luonut. Sen minä teille todistan. Kautta Jumalan. Kun käännätte selkänne ja menette pois, minä punon juonen teidän Jumalan kuvienne varalle. Hän löi ne muruiksi paitsi suurinta niistä, jotta he palaisivat hänen luokseen. He sanoivat, kuka on tehnyt tämän meidän Jumalillemme? Hän on tehnyt pahanteon. Toiset sanoivat, kuulimme erään nuoren miehen nimeltään Abraham puhuvan niistä. He sanoivat, tuokaa hänet tänne ihmisten eteen, jotta he todistaisivat häntä vastaan. He kysyivät, sinäkö teit tämän Jumalillemme, Abraham? Hän vastasi. En vaan suurin niistä sen teki. Kysykää vaikka niiltä, jos ne kerran osaavat puhua. He miettivät. Mehän tässä olemme väärintekijöitä. He riiputtivat päätään. Tiedäthän sinä, etteivät nämä osaa puhua. Silloin Abraham sanoi. Palvotteko te Jumalan sijasta sellaisia, jotka eivät voi teitä auttaa eivätkä haitata? Hyitteitä ja niitä, joita te palvotte Jumalan lisäksi. Ettekö te ymmärrä? He sanoivat polttakaamme hänet ja auttakaamme sitten jumaliamme, jos aiomme tehdä jotakin. Me sanoimme, tuli, ole vilpoinen ja vaaraton Abrahamille. He tahtoivat punoa juonia Abrahamia vastaan, mutta me annoimme heidän joutua perikatoon ja pelastimme hänet ja lootin maahan, jonka olimme siunanneet kaikkia ihmisiä varten. Me annoimme hänelle vielä Iisakin ja Jaakobin ja teimme molemmista hurskaita. Me teimme heistä esikuvia, jotka meidän käskystämme johdattavat ihmisiä, ja annoimme heille ilmoituksena käskyn tehdä hyvää, pitää rukoukset ja antaa almoja. He olivat meidän palvelijoitamme. Luotillemme annoimme tietoa ja viisautta ja pelastimme hänet kaupungista, jonka asukkaat tekivät pahoja töitä. Se oli paha ja syntinen kansa. Me otimme hänet armoihimme, sillä hän oli hurskas. Samoin teimme aiemmin Noalle, kun hän huusi, ja me vastasimme hänelle ja pelastimme hänet ja hänen perheensä suuresta ahdingosta. Me autoimme häntä sellaista kansaa vastaan, joka kielsi merkkimme. He olivat pahaa kansaa, ja me hukutimme heidät kaikki. Samoin oli Daavidin ja Salomon laita, kun he ratkaisivat kysymyksen pellosta, johon toisten ihmisten lampaat olivat tunkeutuneet. Me todistimme heidän tuomionsa oikeaksi. Me annoimme Salomolle kyvyn ymmärtää, ja molemmille me annoimme tietoa ja viisautta. Me käskimme vuorten totella Daavidia, ja ne ylistivät Jumalan kunniaa kilvan lintujen kanssa. Tämän kaiken me teimme. Me opetimme Daavidia tekemään teille sotisopia, jotka suojelevat teitä toistenne iskuilta. Oletteko te nyt kiitollisia? Salomolle me alistimme myrskytuulen, ja se kulki hänen käskystään maahan, jonka olimme siunanneet, ja me tiesimme kaiken. Me alistimme hänelle myös joitakin paholaisia, jotka sukelsivat hänen puolestaan mereen ja tekivät muitakin töitä, ja me vartioimme niitä. Job huusi herraansa. Onnettomuus on kohdannut minua, mutta sinä olet armeliain armahtaja. Me vastasimme hänelle ja pelastimme hänet onnettomuudesta, joka oli häntä kohdannut, ja annoimme hänelle hänen perheensä takaisin, ja saman verran lisää armonamme ja muistutuksena palvelijoillemme. Mainitsen myös Ismail, Idris ja Dulkifl. Kaikki he olivat kärsivällisiä. Me otimme heidät armoamme, sillä he olivat hurskaita. Mainitsen myös Dun Nun, joka kulki vihaisena ja luuli, että meillä ei olisi valtaa häneen mutta pimeydessä hän huusi. Ei ole muuta Jumalaa kuin sinä. Ylistys sinulle. Minä tein väärin. Me vastasimme hänelle ja pelastimme hänet murheesta. Näin me pelastamme uskovat. Mainitsen myös Sakarias, joka huusi Herraansa. Herrani, älä jätä minua yksin, mutta silti sinä olet paras perillinen. Me vastasimme hänelle ja annoimme hänelle Johanneksen ja teimme hänen vaimonsa hedelmälliseksi häntä varten. He kiirehtivät hyvin tekoihin ja peläten ja toivoen he huusivat meitä avukseen. He olivat meille nöyriä. Mainitsen myös se nainen, joka pysyi siveänä. Me puhalsimme häneen henkemme ja teimme hänestä ja hänen pojastaan merkin kaikille ihmisille. Tämä on teidän kansakuntanne, yksi kansakunta, ja minä olen teidän herranne. Palvokaa minua. He hajaantuivat, mutta kaikkien heidän on palattava luoksemme. Joka uskoo ja tekee hyviä töitä, sen vaiva ei jää korvauksetta. Me kyllä kirjoitamme hänen tekonsa muistiin. Sen kaupungin ihmiset, jonka olemme tuhonneet, eivät saa palata ennen kuin Gog ja Magog on avattu, ja ne tulvivat joka kummulta ja tosi lupaus lähenee täyttymistään. Silloin uskottomien silmät tuijottavat apposen auki. Voi meitä, me emme piitanneet tästä, vaan teimme väärin. Te. Ja ne, joita te palvoitte Jumalan lisäksi, olette helvetin soraa. Sinne teidän on laskeuduttava. Jos nämä olisivat Jumalia, ei heidän tarvitsisi laskeutua sinne, mutta nyt he jäävät sinne ikuisiksi ajoiksi. Siellä he saavat huokailla mitään kuulematta. Mutta ne, jotka ovat jo saaneet meiltä parhaan palkkion, pidetään sieltä loitolla. He eivät kuule helvettiin joutuneiden ääniä, vaan saavat asua ikuisesti siellä, missä heidän sielunsa haluaa. Suurin pelko ei heitä huoleta, ja enkelit tulevat heitä vastaan. Tämä on päivä, joka teille luvattiin. Sinä päivänä me käärimme taivaan kokoon niin kuin sinetti nauha kääritään kirjeen ympärille. Samoin kuin me alussa loimme sen, me luomme sen uudestaan. Tämä on meidän lupauksemme, ja me täytämme sen. Me olemme kirjoittaneet psalttariin varoituksen lisäksi, että hurskaat palvelijani perivät maan. Tässä on palvoville ihmisille selkeä viesti. Me olemme lähettäneet sinut vain armoksi ihmisille. Sano. Minulle on annettu ilmoitus, että teidän Jumalanne on yksi Jumala. Alistutteko te hänelle? Jos he kääntyvät pois, sano. Olen kuuluttanut sanomani teille kaikille samalla tavalla. En minä tiedä, onko se, millä teitä ohataan lähellä vai kaukana. Kovaan ääneen puhutun hän tietää yhtä hyvin kuin sen, mitä te salaatte. En minä tiedä. Ehkä sillä vain koitellaan teitä, ja ehkä se on vain väliaikainen nautinto. Sano, Herrani, tuomitse totuuden mukaan. Herramme on armollinen, ja häntä sopii huutaa avuksi teidän puheitanne vastaan.